Terve! Joo, ettäpä tiedä mitä. Otetaan tuosta tuo. Tuomme. Mihinkä tätä tarvitaan? Tadaa! Nyppäs sitä vähän boortia. Boortia? Vai mitenkä se meni? Otettiin tuo pikkupörjäinen tuohon. Tuohon tuota niin. No. Mä oon tämän yhdellä käydä tämän. Joo. Otapa tätä. Joo, tosiaan. Portia vähän kiskasta. Ei oo pitkä matka kiskastavana, mutta se on rikki. Katsotaan kohta sitten, että mikä siinä on rikki, mutta ei voi mitään. Ei voi mitään. Se on siinä. Lyyn vaan tuosta riimu tiukalla ja katsotaan, että onko siinä mahdollisuuksia kaipua. Joo. Hyvä! Nää menen tänne ja lähtökö mäkään? Voin palmun alta. Liikkuukohan se mihin? Ruottipa minä tuota paikan. Vautsi! Hienosti liikkuu. Jos Nougan ruut on käessä tässä, niin kaasutella, niin sopi vähän semmoista ajofiilistä tähän. Brrrr. Kyllä. Noin. Se on siinä. Mä tähän käsijarru päälle, niin tuota. Käsijarru päälle, niin päästään tohua. Katsotaanpa kohta, mikä siinä on rikki. Minä kerron ihan asaappinen. Ei. Lattohan se ja terve vuo. Tosiaan Vortista meni tämmönen kytkimen asentopotentiometri. Todennäköisesti tämä on rikki. Todennäköisesti on rikki. Se tuota mittailtiin ja sieltä tuli viere ja sitten haji uuden tuossa äsken ja kokeillaan kasata sitä. Tämmönen kotiikka. Pitää ruveta pelloamaan tällä. Ei oo muuten sitä tehty kaupallisessa yhteistyössä hattatraktoreiden kanssa, vaan se tota vieremällä on yksi semmonen Jannu, joka tota niin sillä on tietynlainen, jos vopi sille rumaasti sanno, niin mielteko pelaruksia ja kaiken maailman Intian tuonteihin, niin sillä on näitä lippiksiä, niin se on hyllystä kaivana tämmösen, niin se piti mulle tämä tuo. Tai ei sitä sen enempää. Vaihdetaan tuota tämmönen. Kasaattaa tämä porukalle. Saat sinä tulla sieltä, ei tässä mitään. Et uskalla. Niko ei uskalla tulla kuva. No pitäisikö sinun tehdä sitä jotta hyödyllistä? Uskotaan nyt alun pitteen siihen, että tämä uusi anturi olisi sillä lailla, että tämä olisi toimintakuntoinen, niin kasaattaa tämä jo suurin piirtein valaemmiksi. Kytkin on tuossa, tämä on noin. Eiku, näin. Eikäkö? Mitenkäs se tämä on?
Noin. Joo, tämä on melkein samalla. No, nämä sähkökikkailut aina vähän semmosia. Joo, noin. Noin, ja sitten sitä vaan löysettää. Vai jäähän se vielä mitata? Sehän on 3,1 ohmin ja 3,9 väliin, kun se on. Muistatko? Kyllä. On muuten näppärät tämmöset. Kahtakka. En tiedä tarkentetaanko se. On hyvät. Nyt sinä pääset töihin. Tää tuo. Tuo. Minä otan nämä. Ja Grönvire ja Orangevirehän se on. Niihin väliin. Parpa kytkin pohjaa, elikkä... Eihän tämä olisi pian. Inner. Inner. Tämä, tässä on virrat. Hyvät nuo kaapelit. Otetaan tämmönen toi poi tietä. Aiku test poi. Test poi, että mä ehkä mikä toi poi. Toi poi on. Sitten otamme tuot noin. Tässä ei oo niin näppärät nämä. Oletko muuten hoksunut, että tässä on tämmöset? Etkö? En. No, joka päivä jotain uutta. Mm. Orangevire ja Grönvire. Painapa kytkin pohjaa. Joo. Eikö se suuri... Joo, se on ihan oikein arvioina. Kyllä. Tää seuraava remontti menee. Ei tätäkään tarvi remontoida. Mitä? Pientä huoltoa vai? Tämäkö? Niin. Kyllähän tämä on remontti. Kaat, oppaa, pojan kenties on hyvä. Tämä tuli näin. Ja tämä tuli täältä näin. Eikäkö? Tuo tullut kytkimme, tämä kiennettää paikalleen noin. Joo, ja sitten, joo, kyllä. Tähän laitetaan nyt se lätkä. Annanko liian lähellä. Liian lähellä, niin on, niin se on tuossa. Äsken kämmenellä tökkäsit sitä. Äskehän oikeesti, niin pikkuhiljaa mennä sinne. Eipähän sitä nyt tietysti tuommosia erota kukkaan. Joo, mutta tätä ei pystytä pystyttämäs kassoamaan. Mutta ruuvia ei pysty. Tämä pystytään kassoamaan. Joo. Mut sitten ruuvia ei pystytä laittamaan, kun ne laitetaan vasta paikallaan ollessa ja siihen tullaan läpi tähän. Understand. Katkaistaanpa tähän väliin. Joo, nyt on anturi siinä. En kuvaa tuota survomista tuonne, kun tuolla on se liitin tuolla alla ja minä olin itse tuossa äässä, niin survoin ne sinne puoliväkisi paikalle, niin nyt kato ottaa tässä, että
saadaan tämä tällä lailla tähän paikalleen. Ja sitten, että se vielä on... Tuohon muuten pitää laittaa rikaa, se on hyvä. Eikö sulla ne kaikki? Tii tämmöstä patenttia rakennella siihen, kun sinne vierellään anturi tosiaan tuli. No sitten sitä löytyykin se oikea anturi. Laitetaan nyt oikein, kun semmonen sattuu löytyy. En tiedä vielä, että ruppeeko se pelloamme. Tosiaan se liikuntakyvyttömäksi heittäytyy majoria. Ja tuota, siinä se on anturissa. Tai anturille se antaa vikakoodia, niin kuin tämmönen, niin osso antaa vikakoodia. Vikakoodia. En ihan varmaa, että ruppaako tämä vielä käpellämään. Toivotaan nyt. Sillä lailla. Mikä se sieltä tulee? Ai niin joo. Emännyskalenteri. Eipä nyt liata tätä. Nyt pääsee Vortti ja emännyskalenteri sammaan vielä. Ja vehtori tietysti. Samoitetaan tuo ohtavalla. Voi tokkis, tämmönen. Tämmönen kalenteri. Tosiaan se on... Tämä on kyllä likainen tuo reaktori. Mistähän minä... Pitääkö sä mennä letukkaan kahtamaan? Emäntä kalenteri. Tosiaan, tuossa hetki sitten yksi kyyhkyläinen toi mulle tämmösen emäntä kalenteri. Nehän on tehneet tätä jo useampana vuotena. Emäntä kalenteria ja tässä on emäntiä. Emäntiä on tässä kalenterissa kyllä. Ja mikähän munkteli se on tuo reaktori näkyy tuossa kanskuvassa. Onpa komia hattu. Joo. Kyllä. Hiilineutraali tuo. Tässähän mennä ihan sanattomassa, kun näitä ruppeetaan. Pitäisikö meidän kuikata kalenteri? Aina hommissa on. Siinä ollaan rukkia polkemassa. Ei kun mikä tämä. No, sua minä teillekin näette, niin minä näetän. 21. helmikuuta on Keijo ja Alvan nimipäivä. Sitten on... Uskon nimipäivä on 30. maaliskuuta. Ja sitten... Kuka sitä sitten otetaan? Hemmolla tuossa on. Kyllä mä tuota kuvua näen. Kahtokeepa kun on Taavetilla pian se tytös, niin potuun kylyffä. Siellä on piiskakin jo, että sopii roimia tuota niin pakarille tuossa. Ne kyllä housut jää ne jalasta tuolla toisella. No. En tiedä. Eipä näytetä sen enempät. Ei missään nimessä. Tätähän suottaa tätä kalenteria, niin Kiurve Metsolan verkkokaupasta. Niin ja ennen kaikkea. Se hinta on 20 €. Ja jokaista kalenterista mennään 3 € Ylä-Savo ensi. Ja turvakotiyhdistykselle, eli hyvään tarkoitukseen. Ja tietysti varmaan osa mennä tuohon paneemiseen, siis kalenterin tekkoon. Anteeksi, nyt meni vähän sanat sekaisin. Tosiaan, niin 3 € per kalenteri mennä Ylä-Savon ensin ja turvakotiyhdistykselle. Ja Facebookista hänen löytyy kansa ja Instagramista. Facebookista emäntäkalenteri 2025 Instagramista emäntäkalenteri. Tosiaan Kiruven Mehtolan verkkokaupasta löytyy. Anteeksi nyt vaan, kun mulla on niin huono muisti, niin minä luntta. Sano kukaan mitä tahansa. Kiruvelta löytyy kirjakaupasta Tepoililta ja Ideatorilta. Ja Iisalaamasta löytyy Ilta Lypsystä,
Vieremmältä K-Market Aromista ja Tampereeltakin löytyy teepaja Aitolahdesta. Aitolahdesta ja... Minäkkähän en ole tätä kalenteria kahtona se enemmän. No, minä nyt yhden kuvan tätä. Oho. Eiköhän kaljaa juovattu se kuvassa. No, jätetäänpä loput. Kyllä se tulee potuun kyllä kuvaa tullaan aina essiin. Tätä ei pese mihin. Mä saan tosiaan niin semmonen kalenteri. Niko! Niko! Missä oot? Haluatko sinäkin tulla katsomaan kalenteria? Joo. Haluat? Totta kai. No siin. Etpä sua osta oma. Kyllä. Nyt kaikki menkee ostamaan emäntäkalenteri hyvään tarkoitukseen. Niin. Jatketaan vortinrassut. Vortinrassuuta. Se on mukava, kun tuommoinen niin kalenteri on ja tehdään. Ja sitten se, että ne uskaltavat heittäytyä ja haluavat heittäytyä tekemään tuommoista. Se on niinku iso juttu. Ja siellähän näkyy Facebookissa olevan niitä vilhimmiä. Aika sähköviä persoonia on nämä leidit, ketä siellä esiintyy. Viliimillä, sehän on ihan mukava juttu. Nyt siellä olisi Antertuuri paikalla. Ei ole vielä kiritty, mutta... Käytetään vielä pihavirta. Akkukoteen on suojaa irti. Se on tuossa toisella puolella. Annetaanpas nyt hetken olla vielä ne pohjassa. No laattuu tuo vikaa muisti vuortista. Tosiaan ei ollut se isompi vika. Tästä voisi samalla tehdä semmosen... No, jätetään sen vielä tekemätä. Tehdään tästä perusteellinen esittely traktoristakin jossain vaiheessa. Se Niin. Tuo piassa ja tuo minun kalenteri ainakin. Niin. Ihan seinälle asti. Tässä on hyvä, kun tänne pystyy selkeä, niin on niinku näkyy vähän huonompi näköinen niin tämä lukke ja katsoa kuvaa. Tai jos ei lukke, niin kuvaa tossa on ainakin kahtoo. Tää on nykyään puhelimessa päivä. Kuvien kahteluksessa se mennään. Nyt kokeillaan vortia. Vieläkö antaa E11 vikakoodi, että pitääkö meidän ruveta kalibroimaan vaihelaatikko. Kärpäsiä on niin kaahdesta. Oho! Sehän liikkuu! Tämähän... Joo! Liikkeeseen vinkkuu tuolla tuolla. Pilahtaa tuo. Onko se kummatolla paine vahvelaatikon? Joo, se on hyvä homma. Niistä on vaan vuorti korjattiin. Kyllä siinä on siinä anturissa se vika, tai toivottavasti. Täällä kysyä noilta appentekijiltä, että haluaako se vuortin viikonlopuksi tuohon apevuonu eteen vai vieläkö se tekee valaamitille. Mut siinä on semmonen vilimi. Pikkunen mainoksen tynkä, mutta melkein antako se haetata kun hyvään tarkoitukseen mennä. Niko heitti sillä paalipihtiä pois. Ei mitään. Hyvä, vuortin suojat paikalle ja lähettää viikonlopuille. Vettä tuli niin paljon, ettei kalakin levitykseen tänään piästy. Niin. Ei muuta kuin kiitos, jos katsoit videon ja tilaat kehän kalenteria. Kalenteria päästä
Vaikka lahjaksi. Tai tyyny alle. Ihan miten vaan. Ei muuta kuin moro.